Hyvää huomenta kaikille ja tästä se lähtee ja eli good morning everybody, ladies and playboys, boys and girls. Sunday morning, 8 morning in the Sunday, in the outside, in the sun, outside, in the sun. Eli Sunday in the sun, outside. This is the Mother's Day. This is the day in the... This is the lippu... This is the lippu liekupäivä. Yeah! Hyvää huomenta ja hyvää äitienpäivää vaan kaikille. Se olisi äitienpäivä sitten taas. Pitkästä aikaa on äitienpäivä. 2-2. Näin. Ensiksi oli vappu ja sitten äitienpäivä. Ja sillä mennään eteenpäin. Mutta joo. Nyt sitten... Otamme kahvia. Merkallisella meinas pamahtaa tästä tämä. Pioskapussi on niin pirun täynnä, niin meinas pamahtaa pioskapussi on pohjassa reikä, niin oli pakko ottaa toinen pioskapussi sen ympärille, kun se meinas pamahtaa pioskapussi. Kyllä. Käydään tästä katselemassa. Tänne päin vaan. Näin. Voi alkaa kahvia juomaan jo. Jo parvekkeella, kun se lämmittää mukavasti. Hitto. Ei nyt ihan tuntuu, että se meinas lyödä meikäläiselle, että joutuu meneen vessaan istumaan. Mutta ei ihan vielä tarvitse onneksi mennä. Ihan ei vielä tarvitse sinne suunnata. Mutta joo. Mennään tästä sitten hetkeksi parvekkeelle. Kun aurinko paistaa niin, että... Lähtee. Näin. No kun tähän pääsis ees... Ei tähän pääsis kunnolla pysty istumaankaan kunnolla. Näin. Nyt alkaa jo lyyti kirjoittaa. Ja hyvinhän se tuolta se... Arskari painattaa. Joo, ei tässä oikeastaan kuulu ihan mukavia. Tuossa ruvetaan viettää sitä äitienpäivää tänään. Ja... Sellaista. Jos joku siellä jo ihmettelee, että hommasitko mitään äitienpäivällä ajaa? On hommattu. Ja hommasin tällaiset... Niinku käytännölliset kännykän kuoret. Mutta varmaan muistatte, kun mä hommasin joskus, oliko se nyt jouluna sen OnePlus Nord 100 puhelimen. Niin sille hommasin uudet kuoret. Mä hommasin jo yhdet kuoret, mutta mä otin tämmöset, jotka kestäis vähän paremmin. Missä on tää pienempi tämä. Kun siinä edellisissä kuorissa, niin se oli kauhea tämä lätkä tähän, mikä pitää tän kuoret paikallaan, niin tämän, missä on magneetti sisällä tämän lätkän, niin se ei kestänyt millään, on kuluneet käytössä niin, että lähtee. Niin semmoset siniset, tommoset tämän tyyliset kuoret kuin nämä, mutta siniset. Kun se on niin hieno, se on hyvä se mikä puhelinkuoret.fi. Tuli pieni mainostus tähän väliin, mutta se on niin kätevä ja hyvä paikka. Sieltä saa niin edullisesti kännykän kuoria ja tulee niin nopealla toimitusajalla, ettei ole mitään rajaa. Kun sä tilaat hyvissä ajoin, niin sinä ei mene kuin 1-3 päivää, kun se tulee. Mun mielestä se menee 3 päivässä, tulee ne kuoret sitten. Ja kerkis tulee hyvin tähän äitienpäivään.
Että semmoista. Sellaista. Voidaan nautiskella tässä mukavasti. Mukavasti voidaan nautiskella tätä aamua tässä mukavissa merkeissä. Joo, ja tää on ihan mukava tää alusta. Tämä musta alusta, mikä mulle jaloille tulee, niin tää on ihan mukava tää. Tähän voi jalat laittaa näin. Tässä pysyy jalat mukavasti tässä. Kiitos vaan lahjoittaneelle. Siitä sitten lahjoittaneelle kiitoksia. Joo. Sellaista. Tästä se lähtee tämä aamu sitten. Pyöräydetään aamukäyntiin tästä mukavista merkeissä. Ja sellaista. Juodaan kahvia ja nautiskellaan. Naatiskellaan. Joo, ja sitten huomenna maanantaina meikäläinen menee aamu 9:00 vähän työllistymistilannetta kartoittamaan. Ei mikään työvoimatoimisto, vaan muutenkin menen siitä, että mistä niitä työpaikkoja löytyy, mitä haetaan. Näin. Että semmoista. Näin. Ja mitä tuohon YouTubeen tulee, niin tätä te olette odottanut kuin kuuta nousevaa. Ainakin tietty taho on odottanut sitä. Näin. Eli sanonpahan sen nyt näin, että jos meikäläinen, niin kun sanotaan, miten se nyt sanoo, sanotaan niin, että jos tienaisin mainostuloilla joku sen verran, sanotaan nyt, jos meikäläinen tienaisi, noin sanotaan nyt, mitä hän nyt sen veikkaisi, mitä voisi, niin ei, jos meikäläinen tienaisi kunnolla mainostuloilla tai tienaisin, niin ei silloin kannata edes töihin mennä silloin, että mainostuloilla saisi enemmän kuin menisi töihin, mutta kun ei meikäläinen edes, ei tienaa edes, niin sen takia se on hankalaa. Tarkoitan sitä, että meikäläinen ei mainostuloilla kuuhun mennä, tarkoitan sitä. Ja kun kaikki kysyy, että paljon sä tienaat, here I come. Se muuttuu joka kuukausi, mutta ei sieltä paljon mitään tule, kuin sanotaan näin, kun kaikki sitä kysyy, että paljon sä tienaat, niin noin 500-600 vain. Se on siinä. Enempää ei. Ja se vähän riippuu. Se pienenee ja suurenee. Se riippuu kuukaudesta. Mutta enempää ei. Niin sen takia, jos mä saisin mainostuloja yli tonninkin, sen 1500-2000, niin silloin se olisi hyvät mainostulot, jos niinkin paljon saisi. Mutta ei ikinä oon päässyt sellaisiin tuloihin, ei ikinä, niin silloin, jos saisikin yli 1500 tai yli 2000, 1500-2000, semmoiset kun saisin, niin sitä voisi olla, sit se olisi niin hyvä, semmoinen, mitä mä oon harkinnut, että semmoisen palkankin kun sais. Mutta ei vaan pääse sellaisiin tuloihin. Niin sen takia tästä, jos pääsee töihin, niin saisi sen verran, että pystyisi vuokrat ja kaikki laskut maksaa. Kun meikäläiselläkin on noin, sanotaan, mitä mä oon laskenut, noin tonnin, vähän yli tonnin olisi laskuineen päivineen. Mut sitten kun siitä otetaan velat pois, niin sitten otetaan kaikki ylimääräiset kulut pois, niin eihän sitä jää paljon mitään sitten. Velat pois. Mitä meikäläinen on velkaa, niin otetaan se pois. Sitten otetaan
mitä kytkyjä meillä on, se pois. Ja sitten otettaisiin kännykkä pois, niin ei sitä paljon mitään jää sen jälkeen. Sähköäkin menee noin satasen verran, sähköäkin menee melkein yli satasen verran menee sähkölaskuun, sähköönkin menee yli satasen verran. Että sellaista. Joo, sitä voisi käydä, käydäänpäs katteleen yksi juttu. Otetaan toi kahvi tosta vessiin, käydään katsomassa. Niin sitä mä just sanoinkin, että ei sillä kuuhun mennä. Ja kun sitä on moni muukin sanonut sitten, että sitä on moni muukin sanonut, että ei sieltä moni sen verran ei moni muukaan saa niin paljon, että ne pärjäisi pelkillä mainostuloilla. Niin sen takia sitä pitää muutakin olla kuin ne pelkät mainostulot. Että semmonen tapaus. Ja se asia on loppuun käsitelty. Paljon sä tienaat, niin se on asia on loppuun käsitelty. That's it. Se on loppuun käsitelty se asia. Siitä ei tarvitse enää jauhaa. Se, joka jauhaa siitä asiasta, niin sille annetaan banaania. Sille annetaan sitten banaania sen verran, että tietää jauhaneensa sen jälkeen. Jos joku siitä vielä jauhaa, että paljon sä tienaat, paljon sä tienaat. Niin. Se on asiaan loppuun käsitelty. Näin. Kun mä oon sanonut, että jos tulisi ees 1500-2000, niin sekin olisi ihan jees. Niin silläkin jo. Ei nyt juhlita, mutta kyllä sillä nyt jotenkin pärjäisi. Sekin olisi aika kova ton kova palkka, jos semmoisiinkin oikeasti töihin, semmoisiinkin työpaikkaan pääsee, missä tulisi sen verran rahaa. Näin. Mutta kun ei tuu niin paljon, niin ei tuu niin paljon. Näin. Mutta ei sitä sen enempää sitä asiaa loppuun käsitelty ja se on that's it. Ja nyt muihin aiheisiin. Näin. Kiitos vaan oikein paidasta. Tää on oikein huikee tää Lempäälä 37500. Nyt lähdetään kattoon sitten. Mä en tätä vielä avannutkaan sitä kirjettä. Avataas kirje. Ja mitä kirje sisältää. Niin tästä tulee hyräikam, tästä tulee tää asia. Mitä kirje sisältää. Koska tää eräpäivä on. 18.5. on tän eräpäivä. 76 ja 37. On se aika hurja. 76 ja 34 on tämä. Tää on siirtomaksu. Tää on Elenian siirtomaksu. Ja siirto 3x25A on tämä. Ja tässä ei puhuta siitä, että paljon tämä siirto on sitten. Ja mistä tämä summa tulee. Mistä tämä summa tulee, tämä 76 ja 34 euroa. Mistä tämä summa koostuu. Kulutuslasku. Tämä on tältä ajalta, kattokaas nyt. 31.3.-34. 262,28 kilowattituntia on tässä. Että semmonen tapaus. Seuraavan laskun eräpäivä on 18. heinäkuuta. Että sellainen tapaus. On kyllä kallis sähkölasku. Mutta ei voi muuta sanoa sit, kun tähän kun lisätään vielä tähän kun lisätään sähkölasku, virallinen sähkölasku, niin kyllä se satasiin nousee, että ei voi muuta sanoa. Ja mä en ole satasia kuluttanut sähkölaskua. Mä en satasia kuluta, kun mä kulutan sen ehkä, voi mennä 50 tai alle sen, mitä mä sähköä kulutan. Enempää ei mene. Kun lopetetaan toi pienentäminen, niin jos mä sen maksaisin vaan sen, mitä mä kulutan sähköä, niin mä en paljon mitään kuluttaa sähköä, mutta kun mä joudun maksaan sähkön siirtomaksuja, kun se ei tule Suomeen. Mun mielestä kun se siirretään se sähkö,
ulkomailta ensiksi sinne sähköyhtiölle ja sitten se sähköyhtiö se siirtää sen kuluttajille, kun se ei tule suoraan Suomesta. On se niin perseestä toi sähkö, kun se ei tule Suomesta suoraan, että ne ei siirrä sitä suoraan. Jos ne tulisi suoraan Suomesta, niin ei olisi mitään saatanan sähkön siirtomaksuja, jos sähkö tulisi suoraan Suomesta, mutta näin se vaan menee. Ja tää on ihan perseestä, kun toi eduskunta on antanut näin, onko se kilpailuttanut vai miten se on tehnyt ton sähköhomman, että se menee tollaseksi, että ne pystyy sähköyhtiöt laittaa tollasia hintoja ja kyllä se vielä nousee toi sähkön hinta ja muukin hinta nousee. Että näin, ja kun mä kattelin tossa, oliko se Lidlin lehdestä vai mistä mä kattoin? Että ei kun se oli Tokmannin lehdestä taisi muuten olla, missä mä just katoin. Taisi muuten olla Tokmannin lehti. Hetkinen, oliko se Tokmannin? Oli. Hei, se oli muuten Tokmannin lehti. Katsotaanpas, oliko se tää Tokmannin lehti? Oliko se tämä? Vai mistä mä sen katoin sen yhden jutun? Tästä mä sen taisin kattoo. Mun täytyy kiirehtiä. Tuntuu, että täytyy kiirehtiä vessaan istumaan. Joo, tästä mä katoin. Tokmannin lehdestä mä tän katoin. Tästä mä sen katoin. Ja tämä on sitä vihreätä siirtymää. Tämä on sitä vihreätä siirtymää sitten. Hei, muistakaa se. Että tää ei ole sitten mitään. Tää ei ole mistään viljelijöistä kiinni ja tämä ei ole sellaista, että on sitä vihreätä siirtymää sitten, kun Euroopassakin menee ihan. Tämä on tätä, niin kuin, tätä, kun pitää tehdä nämä tietyt asiat näin päin sitä itseään. Mutta näin. Mä en ole ikinä nähnyt tällaista hintoja. En ikinä. Mä en olisi voinut kuvitella 90-luvun jälkeen, että tällaiset hinnat tulee kauan aikaa sitten, kun mä oon kattanut noita hintoja. Mä en ikinä voisi kuvitella tällaisia hintoja, että olisin näkemässä tällaisia hintoja. Tai en voisi kuvitella tällaisia hintoja. Kympillä saa kaksi pakettia kahvia. Kaksi pakettia, 20, kattokaa nyt, 22% saa juhlamokasta. Mutta oikea hinta, mikä juhlamokan oikea hinta, kattokaa nyt, 6,90 €. Melkein 6,5 € on kahvi. Normaali hinta. Tavallinen juhlamokka on jo 6,5 €. Voi morjees, sanon minä. Kyllä riapoo toi touhu tää. Voi sanoa, että kyllä riapoo, mutta ajatelkaa, juhlamokka on jo 6,5 €. Se hinta. Vedatkaa se, että mä kuivaan tosta lattiaa, kun se on märkä. Noniin, vedatkaa, mä tuun ihan just sanon sen. Se toi juhlamokka, se, mistäs mä nyt äkkiä teen sen teille nopeesti. Tässä. On mulla se täällä. Ottakaa nyt hetki, mun täytyy kopeloida se täältä. Vedatkaa hetki, kun se ei tule täältä niin nopeesti. Se ei tule niin nopeesti toi juttu. Toi 6,5 €, niin se lähentelee jo tämän kahvipaketin hintaa, tämän presidenttikahvihintaa. Tää on yleensä se ollut se kalliimpi, se 6,5 € hinta tämä. Jos juhlamokkakin maksaa jo 6,5 €, niin kyllä tää on kaksi kertaa kalliimpaa. Tämä presidentti on kaksi kertaa kalliimpaa. Tää jo lähentelee sitten, jos toi on 6,5, niin kyllä tää menee jo 7 tai 8 € paketti on tämä lähemmäs. Ei tää. Ihan varmasti. Kohta toi juhlamokka on saman verran, kun sä astat näitä parempia kahveja. Voi sanon mun sanoneeni, miten se on noussut uskomattomasti. Että se on kohta näiden parempien kahvien hinta. Ei kukaan osta edes juhlamokkaa kohta. Kohta se tulee sillain, että kohta maailmalla kirjoitetaan, että suomalaiset sitten kohta maailmalla kirjoitetaan, että suomalaiset lopetti kahvinjuonnin. Että näin se menee. Tai se kirjoitetaan sillain, että rikkaat juo vain ainoastaan kahvia ja köyhät lopetti juomaan. Köyhät, työttömät,
vähävaraiset ja kaikki muu sakki lopetti kahvin juonnin, mutta rikkaat vain juo kahvia. Se ei tunnu rikkaista. Tämä kahvin hinta ei tunnu missään. Ne vaan haukottaa, että hohoho, ei tunnu missään, ei tunnu missään. Ranteita pakottaa, ranteita pakottaa. Ja rahaa on niin, että paskalle ei taivu. Näin se vaan menee, kun rikkaat vaan pistää, rikkaat vaan laittaa, ne ei edes laitais rahaa haise, vaan ne maannuttaa rahoja tileillään. Näin se vaan menee. Ja sitten köyhät yrittää ja työttömät ja vähävaraiset yrittää kitkutella. Näin, se pitää ihan paikkansa, että kauppaan ei pääse kohta kauppaan. Kyllä kauppaan pääsee, mutta sinne vaan voi mennä haisteleen ruokia, haisteleen ruuan tuoksuja, mutta mitään sä et kaupasta saa, kun ei ole varaa. Näin se vaan menee. On tää kyllä synkkää, tää touhu täällä nytten. Mutta ei me voida sinne mitään, kun päättäjät päättää, niin... Näin, ja nyt pitäis kyllä joku, kyllä pitäis nyt, on miettinyt, mitä mä oon tuossa kuullut, niin mä olen samaistun siihen, mitä muutkin on sanonut, että kyllä pitäis joku tottelemattomuus tulla Suomessakin. Joku rähinä pitäis nyt iskeä Suomeenkin, että tää päättäjät vähän heräis, että hei hetkinen herra, jestas, tää ei voi jatkua näin. Niin nyt pitäis joku rähinä pitäis tulla, tai joku kapina tai joku tämmönen pitäis tulla. Että Suomi pysähtyisi hetkeksi, Suomen pitäisi, että tulisi semmoinen nyt, että kaikki, joka ikinen pistää pillit seis ja Suomi pysähtyisi hetkeksi. Ja sitten tyttöhallitus rupeisi miettimään hetki, että mitäs tässä näin kävi. Että Suomi pysähtyy ihan totaalisesti, Suomi pysähtyisi hetkeksi, vaikka viikoksikin Suomi pysähtyisi kokonaan. Kaikki, ihan jokainen taho pistäisi viikoksi. Seis. Ja katsotaan, mitä silloin tapahtuu, kun Suomi pistäisi viikoksi seis. Ja Suomi pysähtyy ihan täysin ja katsotaan sen jälkeen, mitä tyttöhallitus tekee sen jälkeen. Mitä naiset keksii sen jälkeen, kun Suomi pysähtyisi kokonaan viikoksi. Ihan kokonaan. Ihan kokonaan Suomi pysähtyy. Niin mitä sitten ne keksii sen jälkeen? Vai pyrähtääkö niillä housuun ja ne ei tiedä yhtään mitään, mitä ne tekisi? Se olisi ainoa ratkaisu olisi se, että ne heräis vähän, että mikä on tilanne. Näin. Että semmonen. Mut joo, tää nyt lähti vähän lapasesta tää aamu tästä, mutta ei se mitään. Oikein mukavaa äitienpäivää. Meikänenkin lähtee viettelemään äitienpäivää. Vähän kakkua, kakkukahvia ja pääsee antamaan sitten sen pienen äitienpäivälahjankin sitten. Eli ei oo, se on tämmönen, se on tällaiset kännykän kuoret, mutta musta tämmöiset kännykän kuoret, mutta ne on siniset, aika lailla tumman, semmoset tumman siniset kännykän kuoret kuin nämä. Nää ei oo, tällaiset ne on, mutta tummat, nää on valkoiset nämä. Näin. Ja katsotaas nopeesti. Täytyy katsoa se nopeasti. Täytyy kirjautua tänne nopeasti. Noin. No kyllä. Nyt mennään äkkiä, eikä jarrutella menemään nyt, kun toi jarraa nyt siihen malliin. Tosta nopeesti, tosta ja... Selvä. Asia on klaari. Noin. Joo, sitten mä etsin sen täältä. No. Täältä nopeasti, mä etsin sen nopeasti. Nopeasti.
Ah niin, tostahan se pitää, että ei. Ash. Ei, se tossa ollut. Mä etin sen äkkiä. Mistä mä sen nyt löytäsin? Mistä mä sen? Tosta mä löydän sen. Nyt mä taisin löytää sen. Nyt mä löysin. Noni. Eli mä sanoinkin siitä, että puhelinkuoret.fi. Niin täältä mä löysin just sellaiset. OnePlus. Tosta ja tosta. Missä se on? Hetkinen. Mä tarkistan nopeasti. Tossa! Nyt löytyi. Löytyi. Eli tämmöset ne on. Ton näköiset ne on. Ton väriset ne on. Tommoset ne on sitten ne kuoret. Tossa ne on. Tossa on toi. Pikkunen toi. Niin semmoset. Sellaset ne on. Kun ne ekat kuoret on tällaiset, oliko ne yhdet toiset? Mä katsoin, että oliko ne yhdet toiset kuoret. Joo, kyllä ne nää yhdet oli. Kyllä ne tommoset, ton tyyliset oli ne yhdet kuoret, missä on toi iso toi lätkä, tommonen. Mikä ei kestä mitään, tommonen iso. Niin tommoset, ekat kuoret. Mut joo, ei siitä sen enempää, niin tämmöstä tällä kertaa. Ja nyt se tietty asia on loppuun käsitelty sitten, se asia, että ei sitten... Ei sen kummempaa, niin se on asia loppuun... Asia on loppuun käsitelty ja näillä eväillä eteenpäin. Nyt se tietty asia on sitä loppuun käsitelty ja ei muuta kuin tsemppiä kaikille ja katsellaan ja näkyillään, että miten tästä mennään eteenpäin. Niin ei muuta kuin näihin kuviin ja näihin tunnelmiin. Nyt se tietty asia on sitten loppuun käsitelty. Ei muuta kuin tsemppiä kaikille ja... Nyt tästä lähdetään kohta viettelemään äitienpäivää. Näihin kuvia tunnen, niin oikein mukavaa äitienpäivää kaikille. 5/5, aurinko paistaa, elämä hymyilee, hymyä huuleen.